vähän oli nihkeä voitto rankkareilla 2-1. Mitkä on kommentit pelistä? No en mä tiedä. Kuitenkin hyvä juttu, että voitettiin. Että oli siinä kova vauhti molemmin puolin ja oli paikkoja tehdä maaleja, että oltaisiin voitu varsinaisella peliajalla pelata, mutta sitten taas oli kaverillakin paikkoja, että meidän molari pelasi hyvin ja niiden molari pelasi hyvin ja Marekki antoi meille mahdollisuuden voittaa tämän pelin ja otti siihen lisäksi vielä kaikki rankkarit kiinni, niin ei voi toivoa enempää. Että hyvä kuitenkin, että tultiin takaa ja voitettiin tämä peli. Joukkueesta on nyt joulutauolla muutama kaveri lähtenyt pois. Onko se vaikuttanut, miten on joutu ottaa junnuja mukaan, niin onko ne vaikuttanut kuinka paljon tähän pelivauhtiin ja muuten? No ei mun mielestä, tosi hyvin pelasi tänäänkin, että tosi energisesti ja tuonut ehkä lisää vauhtia siihen, että jaksaa tehdä hommia tuolla kentällä ja mun mielipide on, että pojat pelasi hyvin tänään ja just tuo semmoista energiaa, että mulla on ainakin pelkkää positiivista sanottavaa. Näistä junnuista, niin Rasmus Ristolainen on tuolla Rapakon takana Kanadassa koettelemuksessa. Ootko miten ehtinyt seurata Rasmuksen otteita? No itse asiassa en ole pelejä kerennyt katsoa, mutta tuossa eilen juttelin kyllä kyseisen herran kanssa, että siellä on ja toivottavasti pojat pelaa siellä hyvin ja toivottavasti me pelataan täällä hyvin sinä aikana.